Niin. Niin mikä tää on tää? Siinä on venttiilikokon tiivistä. Noin vittu, minkä kokonen saatan. Paljon tää maksu? 27 vai 28. No ei se nyt kuin pahoin. Muistatko sä ton Tanarin, sen Taunuksen, sen venttiilikokon tiivistä? Kyllä. Mutta kyllähän se kato on pitkä moottori tässä. No. Sitten madallusjouset tuli homma. Miinus 60. Niin mistä sehän on vaihtu? Eukon veljen kautta. Se on hommasta, mutta ei tullut. Ei oo jikejä. Ei oo jikejä. Runkkarihanskat. No ei. No niin, ja täältähän löytyi liukuvoitetkin kaikki. Ei voi. Mutta tehtäkö... Viedään. Viedään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt muuten aurinko paistaa mukavasti. Tää muuten sato aina välillä. Niin pitää muuten syödä sitten oikeesti.